No niin, hyvää juhannusta taas kaikille. Ja niin kuin näette, niin täällä jatkuu juhannuksen vietto vielä. Vaikka nyt sunnuntai onkin, niin jatkuu. Pitäis olla menossa tonne takaisinpäin menopaluun. Menopaluu, kun yleensä on, niin tos se paluu. Paluu ruuhkaa, mutta ei lähetä mihinkään. Ollaan kotona jo, hei. Siinä on paska juttu vaihteeksi, mutta joo. Laitahan pullo viinaa, joo. Vahtokaa. On muuten käsi aika niinku tommonen rento. Laitahan tuon jonkin saman tien. Ei oo järkeä, joo. Mutta Teemo, saako senkin tehdä, että juhannuksia, kun täällä käy parissa porukkaa, niin tuon tyyli yhtenä iltana, niin sulle tulee kuukauden tilisiä samalla. Niillä valita yhtä. Teepä mulle ruokaakin samalla. Tähän voisi mennä pelikonneen varastaa. Esimerkiksi siitä saisi rahaa muutaman tonnin, mutta ei nyt tiedä, kannattaako sitten, kun tässä kuitenkin voi parissa pelata tätä pelikonneita. Miten tämä nyt pelattiin? 5 markkaa, panos. 25, joo. Elikkäs. 8 paria olisi täällä ja suoraankin poikasta, mutta ei kai sille semmoista. Kato, kolmaset, noni. Okei. Okay. Tidi, hyvä. Ja tidi. Tii. Lähellä oli. Vaikuttaa olevan pelikone hyvällä päällä. Okei, okay, jatketaan sitä mun paskaa. No tupattaa isolla nyt päättyy. Jätkä, nyt on muuten suora, nyt on suora lähellä. Ei aina tuo jätkä ässä tulee. Ja väärin. Okei, okay, nyt on täyskäsi lähellä, tai kaksi paria on valmiiksi. Ei vitsi! Ässä, miten nyt on täyskäsi suora, hei? Nyt on pelikone, onks nyt on liekeissä pelikone, täytyy myöntää, ikinä ei ole tommosia voittoja. Suoraan, mutta äsken nyt on niinku totta kai se tuplattaa. Ei voi kumpiko, iso vai pieni? Sano, iso vai pieni? Tuonne kun kahtoo, niin voisi olla tätä pieni, ja tuo ruokankin niin näyttää aika pienelle, joo. Pitää käy huolta. Noniin. Ensimmäinen. Sitten kumpiko seuraavaksi? Otetaanko iso vai pieni? On sen verran iso nenä, että voitais ottaa iso nyt. Ei toi kyllä niin iso oo. Hei. Hei, sanokaa iso vai pieni? Pieni aina, joo. Okei. Okay. Vittu se jätkä juoppo huijas meitä. Saatana nilkki perkelee. Vittu huijas meitä oikeesti. Sinne meni iso voitto. Ja kuitenkin tuo 50 pohjavoitto, se ei tosi niinku helppo lähteä tuplaamaan, nopeasti päättyy. Nyt ollaan niinku olevinaan tässä uusi pelaaja. Pelin mielestä, pelikone mielestä uusi pelaaja, kun laittaa rahaa lisää, niin tuli. Ei varmaan näistä mitään. Kakkonen, ei itse asiassa mitään taaskaan oo. No, voi yrittää väriä. Kaksi paria, okei, okay, hyvin tuolla nousi. Ja väärin. Nyt on väri taas lähellä, eikö? Nee. No voi mä yrittää ruutaa, mutta tuskin nyt tulee. Ei, yhden päähän. Ei huono. Täältä vähän hyvin jakaa niinku näitä, mutta ei niinku, ei mene päätyä asti. Ei oo mitään. No, kaksi paria silti. Ei, miksi se voi antaa niinku pieni. Okei, tuo on taas hyvä. Kurkopari. Jatketaan sitten suoraan, eli vitosen voitto. Saatiin kolmoset, okei. Okay. Se on 500 markkaa, mennään isolla. Oli 7, joka ei oo kumpikaan. Tuo on niinku se, että olla ja voi. Naamakki, niin mun ruuvat kyllä. Miten mun ruuvat on tälleen päin, hei? Tehän mulle hei uus. Tee uus ruoka. Tää helvetti, te sotkitte mun ruuvat.
aika tiukasta, kun ei irtoillut väärinpäin. Tosi niin kusetus semmoista tuommoinen, että tulihan joku veikkaus mieleen, että tuommoinen kusetuspeli. Okei. Ja taas, ei voi vittu enempää kuin tyhjä. Vaikka se on iso, niin ei haittaa, mutta se on tuo väli, mikä ei mikään. Tavallaan tyhjyyteen menneet on juttu sitten. Ja kautta on niinku mitään. Mutka ei oo mitään, 7-2-9. Ei oo suoraakaan, lukitaan tuon kurkkoa tuota. Ne paskanmarjat. Tos jätkää S. Lukitaan paljon, katsotaan saatko se muutakin kuvioo. Ei siis miksi ei toimi, vaikka mulla oli, miksi ei toimi. Nyt on, okei. No joo, ois voinut antaa näille osin siihen. Ja ei. Tuo reeti on kyllä niin mahdoton saada esiin. On kukaan sanonut tuota reetiä ikinä. Markkala Massa on, sä itsekin sanonut monesti päävoito. On varmaan 7 kertaa. Mutta niinku reetistäkin ei kuulu, että kukaan on saanut ikinä tätä päävoittoa. On ihan vielä tuo väri suora. Eikö se on vielä tuo niinku... Eikö se ole tuo värisuora, niin onko se Hertalla vai? Onko se kuningas värisuorassa? Jompikumpi se, minä tiedän sitä korttipeleistä. En ole pelannut ikinä tämmösiä. Olen etenkin pelannut, mutta ei hirveesti. En ole niin taitunut. Jaa, tuli ihan latsin. Teepä uus. Ei nyt ollut niinku mitään ruokkaa. No kiitos pelaamisesta, kiitoksia vaan. Laitetaan ihan pari markkaa. Mä tästä oli nukkumaan, katsotaan onko se kilu valmistunut vihdoin. Joo, tässä on mitään. Ja paskan marjat. Nyt yritetään niinku riskillä. Jaa ei. Noni hei. Eikö ei, et se lukkaa suoraan, se on kurkopari. Se on taas jätkät ja äste. Mä en nähny mitään jätkäistellä ollenkaan. No missä repii tuo oikeestaan? Nyt ei oo mitään tässä. Paitsi niinku suora lähellä, mutta... Niinku mitään jätkää äsessä, varmaan se antaa sen voiton taas. No ei antanut. Kutonen. Okei, kaksi paria. Meillä on pakko laittaa muutama. Nyt ruokaa nyt lähettää just. 3-6-7. Paskan marja, ihan kauhea peli. Ihan paska peli. Mä en tiedä miten mä yks silloin tuupasin 1600. Mä en tiedä miten se on mahdollista. Jottaisinko oikeestaan mitään? Noin. Tuo S-pari. Noin. No. Täytyy myöntää, että reeti pokka vei voito. Anna pelaa yksi kalja, että mä en kuole janoon tuohon. Mitä te huidotte siinä? Tänne oikein se on tuunaa. No niin, kiitoksia. Hyvää yötä teimollekin. Lähettään kotiin ja nukkuu. Eiköhän mä olla muuten kotiin. Missä mä nukun perhana? Muistin sen, että me lennettiin kämpästä pihalle. Mutta voin se ukko olla pihalle, että se antaa meidän vuokrata takaisin sunnuntai. Uusi päivä vaihtunut. Käänny! No ei riittänyt, mä melkein kuolin tuohonkin. Mä en kyllä jokeen kämppään perässä pääse, mutta mun sillekään mitään sohvaa. Mä ruutas kaverinurkissa, kun oma kämppä sen takaa, niin ei sinne päästä. Ei oo avaimia. Ukko tulee tämmönen vastaan, kas tuo. Et jokke täällä. Mitä ei...
ei ollutkaan jokki. Näette, että jos onkin ollut, mutta ei ollut. Mä ajattelin, että se nyt baariin tuolleen menee. Ja jokki, niin kohdassa, miten se sen baarissa ei se on, kun se ikinä... Ikinä ei näy äijää baarissa, kun ei tiedä, että se on baarissa, mutta aina odottaa, että pysäkillä odottaa, että se on ollut baarissa. Se on niinku tulossa pois. Tosi outo. Noni, saanko kämpän takaisin? Kyllä, noni. Kyllä. Kiitoksia, nyt, noni, saatiin. Päästähän me nukkumaan perhana. Eikö vaan öitä sullekin, vuokraisäntä? Kiva, että tyyny oot laittanut mulle valmiiksi tänne. Okei, herätti aamulla, se on hyvä, että ei tarvii kesken yötä herätä taas. Kastellaan sänky heti. Sori. Mä oon se lähtenyt pois. Vihdoin se mulkku lähti pois. Nyt mennäänpä juomaan. Mitä? Miksi mun kilut on lentänyt pois tätä pöntöstä? Mitä helvettiä nytten? Ihan jäi tähän pöydälle niinku... Mä saan häädyn, ne jäi tähän. Mä katson jokeen kämpästä tämän seinän läpi, ne näkyy tässä. Ne on pulpatti. Nyt saa niinku yhtäkkiä kansi avattu ja on niinku kaadettu tonne maahan kaikki. Eli ei oo kiljua ollenkaan nyt vai? Joo. Ei kun ekinäkään nyt tulla tavalla, että niinku yhtäkkiä häviäis nuo... Mä niinku mitä tapahtuu niinku, kuka ei nyt päässyt käsiksi, on silti kaatunut maahan. Miten helvetissä se on mahdollista? Tää mennä jokeille aina, kun mulla ei mitään tarjota sille, vaan mä sanon, vettä antaa, mutta se suuttuu, jos mä annan vettä. Tää voin mä laittaa vettä vähän sille tulemaan. Elikkä se meillä on yhtä niinku tavallaan tarvikkeetakkaan. Ne pitää tuonne kotiin, tuonne kaupalle takaisin lähteä, mutta kun kauppa on suuntaisin kiinni, niin mä en pääse kaupallekaan. Ei täytä tätä. Mitä helvettiä? Miksi tämä on tämmönen? No nyt te, kilju. Jätä se automaattisesti menee kiljuksi, vaikka mä otan vettä mehupuulla. Miten se on kilju? Tämmönen muistan pienäkin oli tää mehukatta just tämmössä pullossa. Ja kun se mehu loppui, niin se saatiin just laittaa pohjalle vaikka jotain vettä, kun lähti jollekin. Oliko sekin kiljua sitten? Tämmönenkin kestävä pullo, niin moni käyttää just tämmöstä katiskan niinku kellukkena käyttää tämmösiä. Onko sitten kun niinku lähette katiskalla sitten vettä, niin joku sitten joku veneellä niin juote, niin siitä niinku kellukkasta on niinku kilut pois vai? Mitä helvettiä? Katottaa. Elä suutu sitten, elä tavallaan testi edä, elä suutu. Jos on paha, niin elä suutu. Muista, elä suutu, meillä on kavereita. Hyvin ottaa nesteetystä hyvää. Vettä, väliveet, totta kai pitää myydä. No vettähän se on, perkelee. Sun vaimo laittoi mulle niinku... Vaimo laittoi mulle kirje, että joukkoa pitää niinku... Välillä juottaa vedellä, että se ei niinku... Tule nestehukka, ymmärrätkö? Alkoholi kuivattaa. Niin pitää välillä ottaa vettä. Jos sä tykkää vedestä tai muuten, niin sitä pitää tulla väkisi tai hämätä, että se on niinku kiljua. Sä muuten sitä vettä, jos sä kuolet tänne auringonpistokseen ja nestehukkaan. Nyt olisi ollut vettä jo loppu, niin sä oot se kiljua kohta, hei. On tämä kyllä kumma tämä peli oikeesti. Mitä hittoo? Meillä on tällä niinku... Jokeria on 2 killoa. Ruuvat kaikki on pilalla, kun tämä modi ei toimi. Oli viimekskin... Miksi mä kävin kiinnittämään kaappia nää? Hieno. No nyt. Täällä on muuten se... Tämä. Mutta nyt tähän pitää tää uusi satsi kiljua. Harmi vaan, että niinku... Ei ole nyt araaka-aineita tehdä. Täällä on 3 killoa. Eli 3 sokeria puuttu ja hiiva. Mutta kauppa ei päästä. Voi saatanaa. Miksi täällä on öljynsuoritinkin tälle? Tää voi käyttää, mutta jokin voi käyttää vaikka tuhkakuppi, jos mä menen tuonne pihalle. Tähän niinku saa tumpattua. Siinä vielä tuhkakuppi, jos maistuu rööki. Hyvin se niinku nähti, hyvin se sopittaa, tai ei se on suuttunut. Se vähän niinku murahti tavallaan kuin karhu, mutta ei se suuttunut meille siitä. Kuitenkin niinku ymmärti se, että
mä sanoin sen asian silleen, kun niinku se on, että se ymmärtää, että se on pakko juoda vettä, että se voi juoda kaljaa lisäksi viinaa sitten. Koska se on liikaa viinaa, se ei voi juoda olekaan, kun se on kohtaa tiputuksia tuolla sairaalassa. Hyvä Jokke, hyvin sinä opit kyllä, nopea oot oppimaan kyllä. Mutta niin. Nyt pitäis tälle saada aamu jotenkin. Sitten onkin saa tulet, vaikka hiljat on palannut pois. Ja mutta räjähtää kohta. Tajusin tuon, että se räjähtää, niin karkku oli. Viime hetkellä karkku, ja se lähtee valumaan. Minnekään se lenti, hei. Täällä on tämä grilli, mutta missä toinen on? Kato! Tuli takaisin jostain. Miten se tuli tuohon yhtä äkkiä? Oliko mä nousin tänne, se tuli takaisin. Jos tuota niinku täysin lenti takaisin, näittekö tähän? Niinku mä tulin tähän, niin se lenti kun kiekko tähän laittaa. Ihan saatana outo oikeesti, joo. Tavallaan nyt on perissä pakko lopettaa, kun mä menen mä sekaisin tässä pelissä. Tämä homma on niin outo, että mitä helvettiä. Mutta ensi jaksoon pitää tehdä uudet killut, sitten pitäisi keksiä tekeminen, että mitä se nyt tehdään. Nyt ollaan monta jaksoa niinku ryypätty. Mä tuossa laitoin sen viinakauppamodikin päälle, mutta joten käy nyt tänään vielä siellä. Eli ensi jaksossa haittaa killutarvikkeet, käydään viinakaupassa. Jokeen polttarit ehkä. Ja näin. Joo, hei hei. Hei tää.